yhteistyökumppani Juhla vaan ja urheilukaala ensi viikon torstaina, niin mennään Retsan kanssa vähän sovittaa smokkiin ja on kyllä ilo päästä, ja varsinkin kun ollaan siinä top kolmosessa, niin se on tosi iso kunnia koko seuralle hienosta työstä. Ja smokki ilmeisesti, että mä olin aamulla yhteydessä sinne juhlavaan ja ne sieltä itse asiassa kyselikin vähän, kun ajatus on ilmeisesti pistää vähän jotain. Siellä varmaan selviää enemmän, mutta ajatus pistää vissiin vähän seuraväriinkin siihen ja muuta, niin mä kyllä ilmoitin heille, että saa vapaat kädet tähän toimintaan. Et. Se suunnitteli. Onko joku kertoo, milloin kannattaa pukeutua? Mikä se on semmoinen kovin aika, kun menee näin liian lyhyt se, lahje ja muuta, kun itse osaa katsoa. Okei, tosi hyvä. Mitä? Puoli tuntia.